kunnianarvoisa ikumenia Mikaela ja sisaristo korkeasti arkkipiispa Leo ja arvoisa juhlaväki Palomaluostarin verestön puolesta. Minulla on ilo tervehtiä ja onnitella teitä tämän juhlan johdosta. Meillähän on Palamon ja Lintulan välillä pitkä yhteistyö, niin kuin tuossa juhlapuessakin Tuvarikkonen siitä sanoi, että hyvin varhain. Kun meidän Valamo tuli tänne 6 vuotta aikaisemmin kuin Lintula eläminen, niin meillä oli jo täällä sillä tavalla luostarin jälleenrakentaminen siinä mittakaavassa, kun se silloin oli, niin jo valmiina oli helppo tulla avuksi ihan monessa käytännön asioissa. Ja se, että meiltä on ollut lähes jatkuvasti joku pappismunkki vuosikymmenten varrella, niin tullaan sisälten pappina, jo lukematon määrä oikeastaan niitä nimiä. En niitä käynyt tässä erikseen maisemaan, mutta nyt sitten viimeisenä 35 vuoden ajan arkkimandriitta Herman on ollut täällä meidän veljestöstä, ja nyt tällä kertaa on arkkipiispan pyynnöstä komennuksella tuolla seurakuntapapin tehtävissä, niin Kuopiossa kuin Iisalmessakin ollut. Kovasti odotamme hän takaisin. Tietysti meillä on ollut kyllä oikeasti suuri iloa käydä täällä meidän isien vuoron perään, kuka enemmän, kuka vähemmän meistä. Mutta joka tapauksessa on myös meille tullut vaihtelua ja uskon, että myös teille. Isä Herman oli täällä ristisaattopäivänä viime viikolla käymässä ja hän sanoi jo tuoneensa tavaroita, että kovasti hänellä on toive tulla jo nyt lokakuun alusta. Hän sanoi, että jos arkkipiispa siunaa, niin tulisi jo, ja koti-ikää vaikuttaa siltä. Mutta todella tänä juhlapäivänä iloitsemme siitä, että saamme jakaa tätä iloa teidän kanssanne. Ja toivon, että meidän hyvä yhteistyö jatkuu tässä edelleen vuosien varrella. Haluan meidän veljestön lahjana ja rukouksena muistona antaa sisaristolle ikonin. Se on meille kaikille hyvin rakkaan pyhän ikoni. Se on puuhun kaiverettu pyhittäjä Serafin Saarovilaisen ikoni. Ja sitten tässä oli suojaliinana meidän onnittelun kukaan, joka on kirjoitu tähän sanaan käsipaikkaan. Ja oli monia armonikkaita vuosia pelastakoon palvelijansa Kristus Jumala. Hyvää juhlaa.